No niin, murmelit. Elämme jännittäviä aikoja. Täällä pappa murmelin pajassa. Kutta taroi. Pyörät oli rikki, toinen pyörä puuttui. Mulla on tässä rikki. Rulla kun pyörät. Katsotaan se nyt onnistuu se. Tää polttaa vitu hienosti. Eikä se tarvitkaan kun... Jos tohon nyt vielä vetää sille, että sehän mitään millään... Tää nyt käänny sitten tänne. Oho. Se jäi jumitsuun kelikkiin. Ei jäänytkään. Pistää. Kolviimpia täräysiä. Siinä mulla on siihen pyörä. Mä haluat ottaa tossa. No mä en tiedä, kun mä oon tilannut niin vittu rälläkkää ja laikkoja ja vinkua ja teriä ja kaikkia perkeleitä. Niin. Ja sitä paitsi tää suorakausupullo on näköjään tyhjä. Tuolla kärryllähän mä tein telineen niistä rullakonpyöristä. Mikäs vittu tuolla on alla? Viikka. Oliks pakko ottaa kiinni? No ei, joo, mutta tietysti sä pitää pakko. No voi vitu. Masennusmatto. No mistä se nyt osu se kremeli? Otetaan sillä tosta tuon maali pois. Sammuhan se. Oliko herran mitään väliä, miten päin nää oli? Ei oo mitään väliä. Jaha! Missä se toinen? Toisessa toinen iso prikka. Otetaan sitä vähän tuota noin. Nähän on tuota on kalvanoitua, niin otetaan vähän tuota kalvanointia pois. Sopiva prikka. Saa tänne mun polti käteni siihen. Mitä vittu me nelosten tekee? Onko se vähän tyhmä? No ole. Käy siitä välittämään. Harva se perkele saa olohuoneen sitten. On parvekkeen ovet kyllä auki. Tuo tohon noin ja... Kolvi käteen. Very sweet. Aivu suli hyvin kiinni. Sama tee. Oho, perseellä matolle meni just kipinä. No, se kipinä pitää haittaa. Joo, tähdätään ja sit silmät kiinni. Kolme pisteeseen, se neljännekin pisteen sitten laittais. Tuleekohan se tästä nyt sitten näin? Olisiko se tosta? Joo. Tollaset tiedät.
neljä pistettä. Kompuraan. Ja saimme kompuraan pyörätalle. Kun toinen pyörä tuu. Ai. Mitäs tää perkeleen johtu tää tekee? Mitäs se tänne lempulle? Erittäin hyvä. Ehkä HSS 2000 pikkusen. Ruiskutaan tuonne pyörän väliin. Tonne noin johdassa. Toimii hienosti. Noi vittu. Vittu kun tää kaasupullosta on tyhjä. Nollaa näyttää. Ja sit puoli vähän näistä kiitoksista. Tän kiristin ja näytän erilaisen. Mutta nyt korjaamon hakenut. Kaikki uudet tiivisteet tänne ja toi luotti tuolta oma kiristin ja tää täytyy nyt sitten käydä vaihtamassa täyteen, mutta kärryhän sinne on tehtävä. Tähän näin joku tänne perään sellainen, sit siinä voisi olla sarvet. Paatien sarvet tietenkin. Laitetaan siis sellainen tähän pulmaraudasta siihen alle sellainen juttu ja laitetaan sitten näitä rullakon pyöriä. Joka kulmaan se liikkuu eli siis tänne. Tänkin voisi tietysti hitsata tuohon, mutta en mä viittis työtäytetä sille se oma teille. Tää on hirvetin painaa. Onneksi saatana. Riskikaloja kantoi se tänne sisälle. Ei mitään. Tää nyt on pyörätty. Korjaatu kuhonia ihan kuin itsestään. Ei muuta. Se on nyt morjens.